Me salaisten saarten suojelijat olemme saaneet hälytyksen onnellisten linnakkeesta. Saaren tornissa palannut ikuinen liekki on sammumaisillaan. Saaren kuningas täytyy löytää kiireellisesti, jotta voimme selvittää, miksi liekki ei enää pala. Olen niin yksin. En välitä enää. Odotan, kunnes liekki sammuu lopullisesti. Kylmyys valtaa saaren ja jähmetyn itsekin. Tiedustelijamme ovat tehneet löydön. Kuningas on tornissa. Tornin ovi on kuitenkin lukossa. Lukon avaamiseen tarvitaan 5 eri avainta. Ne ovat piilotettuina eri puolille saarta. Paikat ovat itsetunnon valtaistuinsali, houkutusten puutarha, ihmissuhteiden tyrmä, tunteiden labyrintti ja levon paviljonki. Avaimet löytyvät suorittamalla tehtäviä. Tämä operaatio tulee vaatimaan teiltä pitkäjänteisyyttä, kylmiä hermoja ja yhteistyötä. Oletteko valmiita siihen?